Okei, eli aivan loistavaa päivää kaikille jälleen. Ja niin kuin näkyy, niin nyt on jokin aivan täysin tuntematon auto tai kaksi autoa, jota ei ole aiemmin mun videoilla nähty. Ja tosiaan, mikäs tämä nyt sitten on? Ei näy merkkiä. Mutta tosiaan, siis tämän tunnistaa varmasti jotkut. Eli kyseessä on siis Ford Fiesta ja kolmoskoppasta korimallia tosiaan kyseessä, tehty jostain 89, olisiko 95 tai 96 asti. Ja tämä kyseinen yksilö tässä on minun täysin ensimmäinen oma auto. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on kuppipenkki jonkunlainen. Ja kuten arvata saattaa, niin tämä on siis mun aivan ensimmäinen auto, joka on siis ollut joskus peltoautona. Ja kylki on kyllä ihan sen näköinen. Se on aivan rutussa, se on ajettu sisään. Tuosta on tuo kuljettajan ovi ja tää etulakari vähän sen ottanut osumaa. Ne on vääntynyt sisäänpäin. Ja sitten tämä on siis tosiaan ensimmäinen auto, jolla mä oon ikinä ajanut. Tai itse asiassa ei ensimmäinen auto, jolla mä oon ikinä ajanut, mutta ensimmäinen manuaaliauto, jolla mä oon ikinä ajanut. Ja tällä autolla minä olen opetellut ajamaan. Ja täältä löytyy tällaista itse pinnoitettua rallirattia. Jonkunlainen kuppipenkki. Ja sitten totta kai täällä on tämmönen käppäri vedetty tähän kohtaan, että saa vähän racing-fiilistä. Ja sitten täällä on vielä tämmönen Viltemasta ostettu vähän kisasempi vaihdekepin nuppi, kun kaikki pitää olla mahdollisimman racing. Ja täällä ei ole tietenkään sitten tätä kojelautaa. Sekin on saanut lähteä pois ja normaalit ovipahvit on korvattu tällaisilla pelleillä. Ja mitä tälle on nyt sitten tarkoitus tehdä ja mitä tälle toiselle vieressä olevalle on tarkoitus tehdä? Eli tällä autolla on ajettu peltorallia ehkä viimeksi joskus 3 vuotta sitten, ja tää on ollut mulla peltokäytössä ehkä yhteensä, olisiko 5-7 vuoteen. Ja tällä on ajettu pellolla yhteensä 1000 rippi on tuossa aiemmin jo pyörähtänyt ympäri, eli 1500... mitä mä nyt selitän? 1256 kilometriä. Ja voin sanoa, että tämä auto on kyllä myös sen kuntoinen, niin kuin huomaa, tää ovikaan ei ihan kunnolla kiinni, se pitää paiskata kiinni, niin se menee. Ja voin taata, että tää auto todellakin on siinä kunnossa, että tää on ollut 12-vuotiaan pojan ensimmäinen lelu, ja tällä on ajettu peltorallia, sillä mä en edes halua nähdä, missä kunnossa täällä on kaikki ripustukset ja kuinka paljon kaikkea väliä täällä on. Ja totta kai, kun lapsena on pitänyt saada hieman tuunata, niin on joskus tullut tehtyä tänne tämmönen hieno modaus. Nyt kun saa pellin auki, mihin se kahva tuolla. Joo. Eli ilman putserikotelo on maalattu oikein niinku kisasen punaiseksi. No, en tiedä nyt onko tuo niin kauhean näköinen. No, on se. Ja ei siinä. Äänet on mitä mainiommat. Pistetään siitä klippi tähän. Okei, kokeilla käyntiin. Mä sinne otin akun nytten. Niin. Oho. Vähän ryppyä sinne. Pahoittelut siitä, sillä tämän koneen täryytyksen oikeasti voi aistia tähän kameraan ja se varmaan näkyykin.
ryyppyä pois. Tää varmaan sai ihan tarpeeksi kytkin pohjaa. Kokeillaan nyt, jos se... Vähän jo lupaili. No. Tää nyt pikkasen ryyppyjässä pikkasen avittaisi sitä, että se lähtis käymään. Noin. Sai vähän tasaisia kierroksia. Kierrokset on nyt tuolla 1,5 tonnissa. Pysyisikö se yhtään käynnissä, jos vähän laskee? Hop. Ei. Pidetään siellä ryyppy päällä. Pidetään siinä. Siinä kuuluu vähän sen ääniä nyt sitten tästä autosta. Ja tätä ei ole tosiaan hetkeen käytetty, joten niin kuin näkyy, niin takaosa autosta, niin se on aivan täynnä tavaraa. Ja täällä takana on siis aivan kaikki, mitä tästä autosta on koskaan purettu. Täällä on kattoverhoilua ja pikkasen tuota sivuverhoilua ja takaa ja takapenkkiä on täällä. Ja kaikki, mitä tähän autoon kuuluu, niin ne löytyy täältä. Ja tosiaan, niin hullulta kuin se ehkä kuulostaakin, niin minä aion nyt sitten seuraavien jaksojen aikana tämän auton kunnostaa ja museoida museoautoksi. Ei ehkä nyt mikään mahtavin idea, mutta tässä on toinen juuri samanlainen, sama väri. Sama vuosimalli, sama varustelutaso, sama moottori, kaikki samaa. Runkonumero ehkä eroaa. Ja mä oon tätä kyseistä autoa kytännyt tuossa muutamia kilometrejä kodista tuonne toisaalle päin. Niin mä oon tätä monta vuotta jo kytännyt siinä, että hitsi, tuossahan on täysin samanlainen auto kuin mulla. Ja mä nyt kävin siellä sitten pari viikkoa sitten ja... Tadaa. Sain sovittua siitä kaupat ja niin kuin näkyy, niin tääkin on todellakin seissyt siellä pihalla paljon, tai siis kauan, ja on sammalta kyljissä ja katossa jne. Mutta tämä on suora kylkinen, eli tässä on etulokari suora ja ovi suora, ja täällä autossa on kaikki paikoillaan, koska yllätys, tämä ei ole ollut mikään peltoauto. Ja täällä on muutamia pareja renkaitakin tähän tai näihin kyseisiin Fiestoihin, ja on jopa alkuperäisiä pellivanteita muutama kappale. Ja tämä auto tosiaan on ollut käymättä 10 vuotta. Ja me on tää kokeiltu jo käyntiin kerran, ja mä voin pistää siitä nyt tähän väliin klipin.
Okei, eiköhän testata, miten tää Fiesta jaksaisi lähteä nyt 10 vuoden levon jälkeen käyntiin. Eli mä aloitan nyt sillä, että mä otan tuon ilmanputsarikotelon tosta pois ja mä haen tohon kaapelit ja toisen akun avuksi, niin eiköhän kokeilla, että mitä se sanoo. Okei, eli mä haen nyt tuohon toisen akun ja kaapelit avuksi ja otin ilmanputsarikopan irti ja lisäsin nesteet sitten vielä ja bensakin on siinä nyt valmiina sitten, niin eiköhän kokeilla, mitä Fiesta sanoo. Joo, no eihän se nyt tietenkään tuo vanhaa akun kautta sitten yhdistänyt ollenkaan, niin mä uusin tuohon nuo akunnavat ja otin sen akun pois siitä ja lisäsin nyt uudet bensat tonne, niin jos nyt sitten. Okei, eli niin kuin huomasitte, niin tää Fiesta käynnistyi aivan älyttömän hyvin. Mä en olisi niinku uskonut tätä ihan heti, että miten voi 10 vuoden päästä ja vielä Fordi lähteä käyntiin. Tässä nyt oli, anteeksi, Ford-ihmiset, mutta en ole itse niitä, niin miten Ford voi lähteä 10 vuoden päästä yhtäkkiä näin hyvin käyntiin? En tiedä. Mutta joka tapauksessa täältä autosta mä saan kaiken tohon omaani, jota multa puuttuu. Ja pääasiassa mä tarkoitan nyt siis sitä, että mä luultavasti joudun tästä autosta vaihtamaan myös moottorin tohon, koska niin kuin huomasitte, niin mun peltoautoa sai sahata aika ristuksen kauan, että se lähti käyntiin, mutta tää lähti niin kuin heti. Ja mitä muuta mä täältä tarvin, niin luultavasti kaikki pyörän ripustuksen osat jokaiseen nurkkaan. Eli mä aika simppelillä, helpolla hommalla saan tämän auton niin kuin tekniikaltaan tip-top kuntoon. Ja ohjelmassa olisi siis sitä jatkossa, että tästä pitäisi vaihtaa moottori tohon. Ja kaikki ripustuksen osat tohon. Ja sitten täällä on pikkasen reikiä, mutta tää ei ole todellakaan läheskään niin paha kuin mitä tuo Mazda oli. Tää on todella hyvin niin kuin säilynyt, että täällä on näitä peltoautokorjauksia, että joo, muovimattoa siihen reijän päälle vaan. Mutta täällä on reikä. Se on kuitenkin tasalattiassa, että ei hirveen paha. Tuolla maton alla on reikä ja toisella puolella taisi olla samoissa paikoissa suunnilleen kans reijät. Mutta tää on niinku ihan, kynnykset on kovat. Niitä ei tarvi mun lähteä paikkailemaan. Että sinänsä helppo homma. Ja sitten nää ovi vaihtaa ja tuohon lokari vaihtaa. Ja tuulilasi on myös tästä mennyt halki ja se on suoraan tuossa kuljettajan näkökentässä, niin se mun pitäisi vaihtaa. Ja mä yritän, jos mä saan tästä ehjänä lasin irti, niin mä otan tästä ehdottomasti ton ehjän lasin tohon. Eli tää auto tuli mulle täysin varaosa-autoksi. Ja nyt sitten tulevien jaksojen aikana tästä otetaan kaikki osat irti ja riisutaan tää niin kuin kaikesta hyödyllisestä ja sitten mä hyödynnän ne osat tohon. Ja vielä pienenä lisäyksenä, eli tää ovikaan nyt ei aivan moitteeton oo, joka mun pitäisi vaihtaa, niin kuin näkyy, niin tuossa pikkasen kupli, että tuosta menee ihan justiin läpi, olisi vaan joku ruuvari, niin sais lyötyä läpi. Ja täällä on kans reikä, mutta mä tämän oven mieluummin tosta paikkaan, tota ei saa enää suoraksi sitten millään tuota toista puolta. Tai toki sais, mutta aivan turhaa. Mun pitää tohon hitsata ehkä 10 cm × 10 cm kokoinen pala, jos sitäkään. Eli nuo vaihdetaan. Ja sitten, tässä oli vielä hienona lisäyksenä tällainen Fordin omas kattospoileri. Niin se pitäisi vaihtaa tonne kanssa sitten, että sen mä ajattelin sitä talteen ottaa. Mutta nyt on käyty tämä projekti näin pääosin läpi, että millaista tulema pitää, mutta tätä jatketaan sitten tulevissa näissä Fiesta-videoissa, ja se olisi siihen asti moi moi!